kävin Kolemassa. Puhua paskaa sitä Olavista, jos uskallat. Moro, Jami tässä. Tuo Olavi on ihan kyrpä äijä. Mä en tykkä sitä yhtä, se on niinku semmonen... Luulee vielä tommonen vanha ukko, että sitä johonkin, mutta se... Todellisuudessahan hän on vaan semmonen vanha kääpä. Joo. Oletteko te ikinä käyneet Tuomolan tallilla? En minä semmoista hevoshommia tee. Mopohommia vaan. Niin, että te tykkäätte enemmän noista mekaanisista hevosvoimista. No oishan sitä sanonutkin, no. Kyllähän tuo bensa virttää mun suunnassa. Ihan lapsuudesta asti. Oletteko ikinä juoneet bensiiniä? No kerran otin kullaaksen ja ei mitään tapahtunut. Siitä tiesi, että minä on semmonen bensa-lenkkari. Varmasti aito. Niin. Minkälainen mopo teiltä löytyy? No KTM 125 3 litrainen 5 venttiilinen 12 sylinteriin. Ja siinä on tuo moottorissa niitä on avarrettu sitä kammiota. Niin se katos sitten. Sopi enemmän voimaa sitä sitten. Paljonko tällä pelillä on sellainen huippunopeus sitten? No elää tosta sitten kerro noille poliiseille, mutta kyllähän se menee saattapi yli 100:stakin mennä. Mikäs naurattaa? Ei tuu naurata kun sättii vaan tuo nuus. Tuplatta huulessani. Oletteko pahasti koukussa nikotiinituotteisiin? En tietenkään, kyllä minä voisin lopettaa jos haluaisin, mutta en minä halua, kun se on hyväksi se nuuska. Naurattaa nuuska. Se on hyvä, tekee hyvää se nuuska, siitä tulee semmonen rento olo, niin se tekee hyvää. En minä sitä halua lopettaa. Et ole ikinä kuplakylpyä kokeillut rentoutumiseen. Mitä? Kuplakylpyä. Kuplakylpyä. Niin, nuuskan sijasta. Ei tässä kerkki tämmöisessä railakkossa elämässä semmoista. Sätiikö nyt kovaa? Oho, meinasin sammua Dennissistä tässä. Joo. Sätii snadisti. Paras nuuskamerkki. Odenssi. Se on se ainoa ja oikein. Kyllä homot käyttää Ettania tai offroadia tai chainsawia. Sä et niistä homoista tykkää. No en nyt helvetissä. Oletteko ikinä tunteneet ketään avoimesti homoseksuaalia?
Haluaisitteko tuntea? No hyi vittu. En helvetissä. Joo. Mikä on teidän lempielokuvanne? Need for Speed. Entä lempikirjanne? En oo kirjoja lukenut vielä. Vielä. En oo lukenut niitä yhtäkään. Mitä suunnitelmia kaltaisellanne henkilöllä on tulevalle viikonlopulle? Ajattelin lähteä poikien kanssa vähän mopolla ruissaille sitten. Muistitteko jotakin juuri? Niin, minä oon kotiarestissa. Minkäs takia? No kun tuli ryypättyä vähän sen liikkaa. Selvä. Oletteko ikinä kokeilleet mitään muita huumeita tai päihdeaineita nikotiinin ja alkoholin lisäksi? En vitus. Ne huumet, ne tekee semmosen huumepään nisti. En minä on nisti helvetti. En minä mitään huumeita saatana. Ne on nisteille semmoset. En käytä. Mitkä päihteet ovat huumeita? Ne on siis huumeet. On nisti, jos käyttää huumeita. Alkaa vähän niksat ja paukuttelemaan, kun yleensä mulla on 4 nuuskaa sama aika, niin ei tää 2 nuuskaa oikein tunnu missään. Onhan minulle diagnosoitu tuo ADHD ja tuo alkoholifetaalinen syndrooma kanssa. Niin siis voitteko tarkentaa, miten nämä oireilevat? No terve. Minä olen Sirpa.